Terve kaikelle huutokauppakansalle ja oikein mahtavaa ja aurinkoista perjantai-iltapäivää. Tehtiin tuossa kauppoja tänään ja vaihossa saapui tämmönen komia dieselipeukeotti. Näitä sitä aikanaan jaettiin kuin kolapulloja, oli muuten hieno laite. Eli tää on vuosimallia 2012 ja 1600 diiseli. 112 heppanen diiseli manuaalikepillä. Kulkee niin pienellä polttoaineen määrällä, että ei kukaan uskokaan. Konehan näissä olisi sellainen, että viittisi siitä huolta pitää, niin sillä ajaisi vaikka maailman tappiin saakka. Eli puolet vielä lisää. Yksi parhaista pikkudiiseleistä, mitä on olemassa. No niin, kommea auto. Hyvän näköinen, hyvän muotoinen, tilaava ja näin edespäin. Ja nykyaikaisen näköinen. Mittarissa meillä oli 341 000 kilometriä, eli onhan tuolla jo ajettukin. Ja nyt ei hirviä herkkiä ruosteelle. Ranskalaiset autot ei yleensä ruostu ollenkaan, mutta että kun olisi ollut roiskeläpät, niin olisi nuo helmatkin vähän nätimmän näköiset. Sieltä toi ei nyt hirveästi ruostu, mutta maali karisee pois ja näin edespäin. Sama on täällä takapäässä, niin maalin karinaa siellä on ja takaluukussa tutut paikat tuon lista tärisee ja hinkuttaa maalin rikki, ja se lähtee siltä kuoriutumaan. Ja myös sama toisella puolella ja toisessa helmassa. Eli onhan siinä nyt jo ikä selkeästi näkyvissä. Tuossa kävi auto pesulassa ajamassa, niin moottori kyllä käy äärettömän nätisti ja vaihteet toimii ja kytkimet ja jarrut ja kaikki muu toimii just niin kuin pitääkin. Eli ei niin kuin sinänsä ajoltansa ole juurikaan mitään sanomista. Ihan pieni välyys jossakin ilmeisesti taka-akselissa, joku korrelu tai pallo tai joku tällainen. Talvirenkaat meillä on siellä alla. No, nastoja siellä ei paljon näkyvissä. Pintaa on vaikka kuin hitokseen, eli monta milliä vielä, mutta nastat alkaa olla aika puhkikuluneet. No, tuossa takapäässä olevat renkaat, niin ne on aika paljon paremmat. Niin kuin takapäässä kuuluu ollakin. Varmaan ainakin kaksi rengasta joutuu sinne uusimaan. Kesärenkaissa komiat peukeoti, orkkisalut. Näistäkin silleen, että tuolla on ihan hyvä rengas ja tuolla on toinen ihan hyvä rengas, mutta kaksi ensimmäistä tuossa, niin no kyllä ne nyt lain kirjaimen vielä täyttää ja varmaan ensimmäiset alakuun pääsee niin sanotusti, mutta melko loppuhan ovat. Ulkonäössanojen maalin karisemisen lisäksi niin lasikatto, mutta lasikatossa on halkeama. Se näyttää siinä olleen vuosikaudet jo. Tuskin tuo mitään haitanneen siellä. Mut silleen lujamaallinen auto. Kiveiskuja ja tommosia ei juurikaan näy. Ja sitten edellisessä katastuksessa oli maininta tuulilasista, niin tuulilasi on ihan vasta uusittu. Se ei ole vielä vuottakaan vanha. Ihan täysin ehjä. Katsotaan sisälle. No, penkit on pöyköttimaisen tyyliin hirveän hyvän näköiset, hyvän tuntuiset ja mukavat istuskella. Ja ihan suht puhtaat. On täällä kyllä hiekkaa ja kaikki normiroskaa ja muuta. Ei nyt ihan kauheasti teitä nyt mikä sikoletti tai läävä ole, mutta sillä hiekkaa on. No niin, mittarissa tosiaan niin 341 tulee seuraavaksi. Ja kyllä tällä nyt pitäisi vielä jonkun matkaa ainakin niin kuin moottorin puolesta päästä, mitä minä näitä tunnen. Ei ole mikään karvalakki-malli, Family-versio. Siellä on automaatti-ilmastointia ja vakionopeussäärintä ja ikkuna eteen ja sähköikkuna eteen ja taakse. Ja tosiaan se lasikatto ja näkyy tuo kahdiverhokin siihen toimivaan, eli vetäytyy se verho tuolta takkaa. Sitten siellä on Bluetooth-soitinta ja lohkolämmet ja sisäpistoke ja sisäpuhallinkin näkyy siellä olevan. Molemmat tiirikat on tallessa ja kaukosäätökin tuntuu toimivan ja avain on jopa ehyt. Nämä on yleensä aina rikki, nämä avaimen jouset ja näin edespäin, mutta tuo oli ehjä. Jes. Pannaas tulille. No niin, eli 341 oli mittarissa. Käyntiääni on nätti, auto lähtee hemmetin hyvin käyntiin, ei ole niinku hehkuissa tai tulupissa tai tollasissa yhtään mitään sanomista. Sen verran, että kolmio sinne syttyy, jonkunnäköistä huoltoa tai tommosta se on sitten vailla. Ja täällä itse asiassa kun katsoo, mistähän minä sen nyt löysin, muista, Diagnosis
sivulta tuolta, niin heittää jotain engine faulttia. Eli oletettavasti olisikohan se hiukkasloukku sitten tukkeutumassa siellä. En tiedä, enkä käy sen kummemmin tutkimaan. Tutkikoon huutaja sitten. Mutta tosiaan niin ei ainakaan niinku näin pika-ajolla niin en huomannut moottorissa mitään käyntiongelmaa. Voimat on tallella ja näin edespäin ja käypi netisti ja vastaa kaasuun niin kuin kuuluukin. Vaihteisto on 6-pykäläinen ja tosiaan niin jos joku auto kulkee pienemmällä polttoaineen kulutuksella kuin tämä, niin se on kyllä melko ihme. Ison kokoluokan laite kuitenkin. Muistaakseni tällä joskus ajanut tämmöisellä laitteella niin alle 4 litran kulutuksella monta 100 kilometriä. Jes, ei muuta kuin pannaan tämä huutokauppaan ja normi totuttuun tapaan niin 100 lähtöhinta ja 20 korotuksilla mennään niin korkealle kuin uskallatte huutaa ja eniten huutanut aivan varmasti hakkee. Ei ole meidän liikkeen autoja tällaiset autot enää. Hyvä, ei muuta kuin huutakaahan niin, että kuuluu Parikkalassa saakka. Kiitti, palataan taas.